Mitä sinä teet? Sinä turpa. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ruokeli tätä elämää! Auttakaa! Viisi, neljä, kolme, kaksi, viisi, yksi. Haluatko? Viiva, isoäinen resepti mukaan. Jos vaadi. Liikkumatta. Olen hukannut onneni. Meidän pitää alkaa lisääntyä. Se saa lisää. Tarvitsen sen esikanerva. Mitä hänelle myöhemmin? Mitä sinä teet? Panin Lillin onnen keittoon. Pärti! Yksi. Olen hukannut onnen. Meidän pitää löytää se ennen kuin se alkaa lisääntyä. Lisää. Turpa. Mitä hitaammin tulee, parempaa tippuu. Mitä hitaammin tippuu, se tulee. Mitä hitaammin parempaa tulee. Tippuu se. Haluatko jätesäkkeen? Jos vaadit. Tämä voisi olla puolen metrin tussu.